terve. Aluksi siirrytään Einsteinin pariin. Einsteinissa terve. Isä, äiti ja vanhemmat sisaret nauttivat illallista. Samaan aikaan nuorin poika Ismo istuu pöydän alla ja sahaa innokkaasti pöydän jalkaa 3 sentin minuuttinopeudella. Kuinka nopeasti illallinen päättyy, jos pöydän jalka on 9 senttiä leveä? Siinä sulle pähkinä purtavaksi. Aavikko, Jaakkola ja Juhalla lähtevät Manchesteriin katsomaan futista. Katsotaanpa millainen sää Manchesterissa viikonloppuna on. Aavikko, Jaakkola ja Juhala Väinö Aaltosen koulusta lähtevät perjantaina Manchesteriin. Kyllä ukkoa nyt myllyttää, nimittäin nämä todellakin suosii poikia. Manchesteriin on luvattu aurinkoista keliä jopa koko viikonlopuksi. Lämpötilakin on kesäinen, peräti plus 25 astetta. Go Manu! Toimittajamme kävivät kysymässä oppilailtaan, mikä Väinö Aaltosen koulussa on varasta. Onko koulussa hauskaa? Todellakin, Minkä takia? koska täällä on niin hyvää ruokaa. Onko tämä koulu paras? Tämä koulu on Suomen paras. Minkä takia? Täällä on hauskat opettajat. Mikä Väinö Aaltosen koulussa on parasta? Kivat kaverit. Mitä teette kavereitten kanssa välituntisin? No, hypitään hyppistä, ollaan siksaksokkeella twistillä. Onko tämä koulu paras? Joo, ihan paras. Minkä takia? Koska täällä on mukavat opettajat. Mikä koulussa on parasta? Kivat kaverit. Oletko samaa mieltä? Kyllä. Ismo istuu pöydän alla ja sahaa tehokkaasti täältä 9 senttiä leveä. Einsteinista. Kiitos haastattelusta. Minkä takia? Koska täällä on kivat opettajat. Kiitos haastattelusta. Väiski TV kiittää ja kumartaa. Se on moro.